Kuusenkerkkä on tällä hetkellä ehkä yksi tykeimpiä C-vitamiinin lähteitä, mitä luonnosta on juuri nyt tässä kesäkuun alkupäivillä saatavilla. Tässä on esimerkkinä tämmösiä pienempiä kuusenkerkkiä. Näitä voi kerätä tälleen. Niitä saa syödä suoraan. Niistä voi keittää myös teetä. Se tee on semmoista voimaa antavaa, mutta se ei sisällä C-vitamiinia, koska liika kuumuus tuhoaa C-vitamiinia ja muutamat muutkin ravintoaineet, mutta kyllä siitä semmoista voimajuomaa saa. Tässä on tämmösiä pienempiä kerkkiä näytillä ja tässä toisessa puussa ne on kasvanut jo pikkasen isommiksi. Mutta näitäkin voi vielä kerätä niin pitkään kun on tämmösiä vaaleimman vihreitä ja vähän pehmeämpiä. Ei kovia pisteleviä niin kuin nää. Kuusenkerkän käyttömahdollisuuksista haluaisin kertoa eritoten tämmösen jutun. Ekana näitä kerätään tarpeellinen määrä purkkiin jos toiseen. Sitten ne laitetaan lasipurkkiin. Laitetaan kerros, tommonen kerros kuusenkerkkiä. Ripotellaan sokeria reilusti päälle, eli jotain ruskeata luomupalmusokeria esimerkiksi. Ja taas kerros kuusenkerkkiä, kerros sokeria, kerros kuusenkerkkiä, kerros sokeria. Reilusti sokeria. Tämmöiseen isoon purkkiin, 3 litran purkkiin menee semmonen 0,5 litraa sokeria ihan helposti. Niin purkki kun on valmis, se voi sulkea tämmöisellä leivin paperilla esimerkiksi tai pyyhkeellä tai talouspaperilla, kumilenkki toho. Sitten se nostetaan ikkunalaudalle, aurinkoon, lämpimälle ikkunalaudalle, auringon paisteeseen ja voi kääntää sitä kylkeä aina sinne aurinkoon päin vaikka joka päivä, että saa vähän uusilta alueeltakin aurinkoa. Täällä näkyy nyt, että tuolla on ton verran nyt nestettä, mitkä vois nyt tyhjennellä pois. Eli tää alkaa painua tänne alaspäin ja sinne alkaa kertyä tätä nestettä, mitä voi valutella sit sieltä pihalle. Se on hyvin paljon limaa irroittavaa, hengitysteitä avaavaa ja helpottaa jopa reumaattisia kipuja ja sitä on käytetty paljon yskänrohtona ja jopa keuhkoputket tulehukseenkin. Se jonkun verran lisää virtsan eritystä, silleen älykkäästi kuitenkin. Ja on ollut hyvä oikein moneen vaivaa. Sitä voi säilöä jääkaappiin tai pakkaseen ja siirappia, eli kuusenkerkkäsiirappia. Niin. Ja siitä on pitkäksi aikaa iloa sitten. Eli monikäyttöinen. Teehen, suoraan ruokaa, pirtelöä, siirapiksi, jalkakylpyyn jopa, tai sitten höyry hengitettynäkin sopii. Kourallinen noita veteen kiehauttaa, hengittää ja vaikuttaa suoraan tänne hengitysteihin. Semmosta, ei muuta kuin siirappia keittelemään tai keittelemään ilman keittämistä.